Kuiva taas päivä. No juu. Kiitti oikeesti, kun sain kuulla. Joo, ei mitään. Huomenna sitten vaan 6 aikaa joudun lähtemään pois. Siis aamulla. Kyllä. Kui? Mulla on huomenna synttärit. Ja sua ei kutsuttu. Minkä takia? Sä et nyt vaan pääse. Joo. Sä voit nukkua siinä lattialla, niin mä en tässä. Voit sä tän tyynyn ottaa kyllä. Saa. Keltaa. No tähän nyt on reilu. Tähän nyt on Ei reilu. mitään muuta. Voit säkin ihan lekki mennä nukkumaan. Ei. No, Pidä tyylissä. niin hyvin. Pehmeämpi nukkua. Hyvää yötä. Haista paska. Soletiam non lucet done coriatur. Olli. Mitä sä oikein vei? Olli. Mitä tää on? Tämä on. Haluatko sä sittenkin tulla mun viereen? No joo, voit mä. Tiesitkö sä muuten, että mä oon opiskellut latinaa? Mitä?